No niin, puutukkuri tässä taas. Vähän tuota suunnitelmia tuossa, kun sain sen halakohommat eilen tehtyä. Martta merkkas sen, niin tuota tuo oikean paikan justiinsa, niin sorraa tuli, eilen tuli sorraa. En tiedä minkä lajin puu sinne olisi parasta, mutta tää on muutenkin, että tehdään ensin ja saadaan sitten neuvoja teille. Sillä lailla niin se vähän suojaa tuota. Niin, nyt siinä on ainakin mursketta riittävästi ja teki tuota muuta materiaalia, ei ole liikkaa pintamateriaalia, niin vaan siihen puita vähän niin kuin puusinta, mutta sitten tuolla murakolla täytetään. Sitä kestää kuitenkin mennä yli vaikka lällymmällä kukkelilla sitten. Vetele näitä paskamaita siihen päälle.
nui ikkästi siitä pääsee. Pääsevi konkreilla yli. Ui. Siitä loppupätkä poikki tuosta vähän ylempää, niin se vettää siinä ja passaa. Ei tämä mitkä kulku siitä muuten on vienuta puusäkkejä, että pääsee tänne takapuolelle sitten. Takapuolelle menemään tästä koneella, ettei tarvitse tuota metrin korkuiselta ramppia tieltä. Ja popkati hommia nämä sitten vielä tasoitellaan parannilla. Mutta pääsen nyt jatkaa röyhtä. Joo.